Morjesta. Tältä sateisesta ja vähän ankeastakin Ilolasta, kun keli nyt on mitä on. Hei, juna menee, siistiä. Ja tulin nyt kuitenkin tänne, kun on ollut sisällä niin pitkään tuossa hallivuoroilla. Ja jotenkin kaipas niinku raittiin silmässä skeittausta. Hallikin on ihan super. Ei tää nyt ei ole mikään skeittauskeli edes, kun täällä on kaikki paikat ihan märkänä, mutta kuitenkin ei sada, niin tulin sit skeittaa. Joo, ja mä kasasin tätä sessaria varten ihan tämmösen cruiserilaudan. Tää on mun ensimmäinen hommaamani skeittilauta kaupasta. Silloin niinku 2,5 vuotta sitten. Ja tässä on tämmöset pehmoset, jotkut Santa Cruzin cruiseri 60-milliset renkaat, 7 alkava varmaan se kovuus siinä. Ja pitoa on, että vaikka on niinku märkä toi betoni, niin ei nää niinku liivu mihinkään. Näillähän on hyvä tossa pump trackilla myös vetää, että se on semmonen niinku pehmeä sutina siinä. Mutta ei siinä varmaan ei tule hirveästi temppuja tehtyä kuitenkaan, että mitä tällä laudalla nyt sitten uskaltaa tehdä. Tässä ei ole noussia käytännössä ollenkaan, että vähän niinku, että mihin se etujalka sitten menee, jos se vähän lipsahtaa eteenpäin. Mut katsotaan, erikoista meininkiä. Oli kyllä mielenkiintoiset. No niin, olihan kyllä mielenkiintoiset sessarit. En ihan hirveästi kyllä rohjennut tehdä. Mutta yllättäen kuitenkin siinä minirampissa niin onnistui jotkut perustemput. Että toki niinku on märkää, liukasta. Ja sitten niinku ihan erilainen lauta, eli tosiaan tästä niinku puuttuu noussi, niin kyllä niinku iso respect näille old school skeittaajille, jotka skeittaa laudalla, jossa ei noussia ollenkaan. Ja sitten nämä isot renkaat, 60-milliset, pehmeät, niin just tossa esimerkiksi kun lähtee XL-stallista pois, niin mietityttää, että tarttuuko tää jotenkin enemmän siihen kiinni. Kyllä se siitä näköjään tipahti ihan hyvin alas. Että joo, varmasti lauta niin kun ottaa hittiä tämmöisistä olosuhteista, mutta no, kuitenkin pääsin skeittaamaan. Mut hei, kiitti kun katsoit videon. Vähän tämmönen lyhkäisen puoleinen tynkä video. Esiteltyä parkkiekaan tällä kertaa.
tuli vedettyä tuossa pumpissa minissä ja sitten cruisailtu tuossa parkittua. Yllättäen täällä oli 2 muuta skeittaajaa myös kastelemassa lautojaan. Respect. Hyvä meno ja nähdään taas seuraavalla videolla.